sun hampaat. Sä tykkäät tästä hammastahnasta niin, että sä syöt sen aina ensiksi. Kun meidän pitäisi saada vähän harjattuukin niitä. Ja niin, hyvä. No niin. Ja niin. No, mä syö kaikkea ensiksi, kun ensiksi pitää harjata vähän se. Noi. No niin, nyt menee hyvin. Nyt menee kuule hyvin. Otetaanko tuolta toi ylähampaatkin? Joo, tuolta. Noin oikein. Ja sitten tuosta toisesta reunasta vielä. Sieltä kans sieltä toisesta reunasta. Noin, oi kun menee hyvin. Joo. No niin. Ja otetaanko vielä vähän? Noin. Ja sitten tuosta alhaalta. Joo. Joks ne tuli vähän niinku harjattu? Otetaan pikkusen vielä. No niin. Noin.